Tässä on teille maailman paskinta smoothieta. Aivan järkyttävää paskaa. Ja nyt tulee makutesti. Boostattu. Turvalla. Tommos oli Seesamin siemen jauheste. Kuka tätä juo? Onko muka? Ei voi. Se oli hyvin vittu mikä koostumus. Tämä maistuu ruisleivältä ja oksennukselta. Ja jauholta jo. Tää hävittää täkkiä todistusaineista. Tää on tulos poliisit ja meillä ei saa tietää, että mä joutun kaljaa tänne. Ollaan kaikki alaikäisiä. Apua! Äkkiä liikalla, äkkiä. Pakko, kaikki on polttaa, kaikki todistusaineet. Äkkiä nyt! Poltetaan koko mökki. Nyt istukaa niinku, jos mitä tapahtuu. No niin, nyt sitten niinku mitä jos tapahtuu. Päivä. Mitäs jätkät täällä? Saatiin ilmoitus, että ootte juonut kolme kaljaa täällä. Täällä me on kyllä oltu. Ei me olla kaljaa juotu. No, mä en oikein usko teitä kyllä. Ei pidä paikkaansa kyllä. Mutta meillä on saatu ilmoitus. Vittu, te lähdette nyt helvettiin täältä. Okei, me lähdetään. Sori. Kyllä me lähdetään.